Hei ja tervetuloa mukaan. Ajatellaanpa hetki Suomea, mutta ilman kaupunkeja, ilman teitä, ilman edes kirjoitettua kieltä. Kuvitellaan maa, joka on vasta nousemassa paksun jääpeitteen alta. No juuri siitä alkaa meidän matkamme tänään. 10 000 vuoden tarina siitä, miten tähän karun maisemaan saapuivat ensimmäiset ihmiset ja miten heidän elämänsä loi pohjan sille Suomelle, jonka me tunnemme. Eli mistä Suomen tarina ihan oikeasti alkaa? Unohdetaanpa hetkeksi kuninkaat, presidentit ja valtakunnat. Meidän tarinamme juuret on kaivettava paljon syvemmältä, tuhansien ja taas tuhansien vuosien takaa, maisemasta, jonka valtava jäämassa oli vasta juuri paljastanut. Okei, 10 000 vuotta on tosi pitkä aika, joten miten tästä kaikesta saa edes jonkinlaisen otteen? No, me jaetaan se 3 selkeään pääosaan: kivikauteen, pronssikauteen ja rautakauteen. Nämä 3 kautta muodostavat meidän matkamme selkärangan, ja me käydään ne läpi askel kerrallaan, ihan kronologisessa järjestyksessä. Tässä on meidän reittisuunnitelmamme läpi vuosituhansien. Me aloitetaan siis niistä jääkauden jälkeisistä ensimmäisistä jalanjäljistä, kurkistetaan sitten kivikauden nerokkaisiin keksintöihin, katsotaan miten metallit mullistivat yhteiskunnan ja lopuksi saavutaan siihen hetken, jolloin historia, sellaisena kuin me sen tunnemme, sai alkunsa. No niin, aloitetaan. Meidän tarinamme alkaa siis hetkestä, jolloin viimeinen jääkausi on juuri päättymässä. Ne valtavat jäämassat vetäytyvät hitaasti kohti pohjoista ja ne paljastavat uutta, neitsellistä maata. Ja eipä aikaakaan, kun ensimmäiset ihmiset seuraavat perässä. Pysähdytäänpä hetkeksi tähän lukuun. 8850 ennen ajanlaskumme alkua. On ihan uskomaton ajatus, että jos silloin ensimmäiset pienet ihmisryhmät saapuivat tälle maalle, he tulivat todennäköisesti etelästä, Viron suunnalta ja toivat mukanaan paitsi metsästystaitonsa, myös ainoan kotieläimensä ja uskollisen kumppaninsa, koiran. Ja nyt me siirtytään Suomen esihistorian pisimpään vaiheeseen, eli kivikauteen. Ja kun sanon pitkä, tarkoitan todella pitkä. Tämä oli yli 7000 vuoden mittainen sopeutumisen ja jatkuvan innovaation aikakausi. Tämän kivikauden ensimmäistä vaihetta kutsutaan mesoliittiseksi kaudeksi. Elämä oli silloin jatkuvaa liikettä. Ihmiset seurasivat riistaeläinten vaelluksia ja kalaparvien liikkeitä. Ja miettikää tätä. Kaikki ruoanlaitto ja säilöntä piti hoitaa ilman yhtä meille ihan perustavanlaatuista asiaa, saviastiota. Niiden valmistustaitoa ei vielä ollut. Mutta mistä me oikeastaan tiedämme, millaista elämä silloin oli? No, arkeologiset löydöt ovat kuin pieniä aikakapseleita. Otetaan vaikka Antrean verkko, yli 10 000 vuotta vanha, yksi maailman vanhimmista kalaverkoista. Tai katsokaa Huittisten hirven päätä, aivan uskomattoman upea veistos. Nämä eivät ole vain työkaluja, vaan ne kertovat meille taidosta, luovuudesta ja syvistä uskomuksista. Ja sitten tapahtuu jotain, mikä muuttaa ihan kaiken. Noin 5300 vuotta ennen ajanlaskumme alkua tänne leviää uusi, mullistava taito. Keramiikan valmistus. Ja tämä ei ole vain uusi esine, vaan se käynnistää kokonaan uuden aikakauden, neoliittisen kauden. Yhtäkkiä ruokaa pystyttiin keittämään ja säilymään aivan uudella tavalla. Se oli valtava harppaus eteenpäin. Ja nyt tulee tosi mielenkiintoinen juttu. Neoliittisella kaudella Suomessa eli rinnakkain 2 täysin erilaista kulttuuria. Tässä vasemmalla näkyy se vanha alkuperäinen kampakeraaminen pyyntikulttuuri. Mutta sitten oikealla idästä saapuu uusi nuorakeraaminen kulttuuri, ja he tuovat mukanaan jotain aivan ennennäkemätöntä, karjanhoidon. Nämä 2 erilaista maailmaa siis kohtasivat ja alkoivat vähitellen sulautua yhteen. Okei. Kivestä siirrytään metalleihin, ja se on seuraava valtava loikka eteenpäin, kun uusi materiaali, pronssi, luo täysin uudenlaisia valtarakenteita ja uskomuksia. Mutta pronssi, se oli ihan eri juttu kuin kivi. Sitä ei löytynyt joka niemestä ja notkelmasta. Se oli harvinainen ylellisyystuote, jota piti tuoda kaukaa. Ja juuri siksi siitä tuli ensimmäinen todellinen statussymboli. Pronssiesineet kuuluivat eliitille, niillä osoitettiin valtaa ja vaurautta. Ja tämä on tosi tärkeä pointti. Pronssikaudella Suomi tavallaan jakautui kahtia, ja sen jäljet näkyvät itse asiassa jollain tapaa yhä tänäkin päivänä. Lännessä, rannikolla, katsottiin kohti Skandinaaviaa. Siellä alettiin viljellä maata ja rakentaa valtavia kiviröykkyöhautoja, hiiden kiukaita. Samaan aikaan sisämaassa ja idässä elettiin perinteisempää pyyntielämää ja vaikutteet tulivat sieltä, idästä.
Tämä oli Suomen ensimmäinen todellinen kulttuuriraja. Jos pronssi oli eliitin harvinaista herkkua, niin seuraava materiaali, rauta, tulisi muuttamaan ihan koko paletin ja kaikkien elämän. Mikä siinä raudassa sitten oli niin mullistavaa? No, se, että rautaa pystyttiin valmistamaan paikallisista raaka-aineista, järviä ja suolalmista. Se tavallaan demokratisoi metallin. Yhtäkkiä kestäviä työkaluja ja aseita oli saatavilla lähes kaikille, ja se käynnisti aivan valtavan yhteiskunnallisen muutoksen. Tämäkin oli tosi pitkä kausi, joten se on helpompi hahmottaa, kun jaetaan se 3 osaan. Kuten tästä nähdään, kehitys kulkee kohti yhä tiiviimpiä kansainvälisiä yhteyksiä ja lopulta kohti sitä aikaa, jota me kutsumme historialliseksi ajaksi. Tämä taulukko on ihan loistava tiivistys siitä, miten Suomi kytkeytyy askel askeleelta osaksi muuta Eurooppaa. Roomalaisaikana tänne päätyi kaupan kautta esimerkiksi roomalaista lasia. Kansainvaellusajalla kaas rikkaat päällikköhaudat kertovat germaanisista vaikutteista. Ja no, viikingiajalla, kuten nimikin jo kertoo, yhteydet olivat todella vilkkaita ja Suomesta on löydetty upeita hopea-aarteita ja taidokkaasti tehtyjä miekkoja. Ja nyt me ollaan saapumassa matkamme päähän. Sille kynnykselle, jossa esihistoria päättyy ja historiallinen aika kirjoitettuina lähteineen vihdoin alkaa. Eli näin se ympyrä tavallaan sulkeutuu. Tuhansien vuosien mittainen esihistoriallinen matka tulee päätökseensä. Rautaajan lopulla uudet suuret voimat, kristinusko ja Ruotsin kuningaskunta, saapuvat Suomen alueelle. Ja kun alue liitetään osaksi laajempaa eurooppalaista maailmaa, myös kirjoitettu historia alkaa. Joten mikä tästä kaikesta pitäisi jäädä käteen? Ehkä tämä. Nämä yli 10 000 vuotta sopeutumista, innovaatioita ja kulttuurien kohtaamisia eivät ole vain joku muinainen pölyttynyt tarina. Ne ovat se perusta, se kivijalka, jolle koko nykyinen Suomi, sen kieli ja kulttuuri ovat rakentuneet. Ja mä jätänkin sut miettimään tätä, kun sä katsot ympärillesi nyky-Suomessa, maisemia, kieltä tai vaikka meitä suomalaisia. Mitä kaikuja sä voit vielä kuulla tuolta uskomattoman pitkältä 10 000 vuoden takaiselta matkalta?